No niin, morjesta vaan kaikille, se on Rapsu täällä taas. Tänään olisi tarkoitus aloittaa toi Road to Division 1-sarja. Elikkä lähdetään kuvailemaan vähän, että miten mun pelit sujuu. Katsotaan vähän mun joukkuetta tuossa samalla ja näin poispäin. Elikkä pidemmittä puheita, katsotaan mun tiimiä kanssa selkeä, lähdetään vähän pelaamaan muutamat pelit tässä heti alkuun. Elikkä täältä löytyy sitten mun tiimi tällä hetkellä. Tää ei itse asiassa mun ykköskuodi, vaan tässä on mun näitä kakkospelat, jotka mä ihan äsken ostin tätä varten. Elikkä ostin Carrascon äsken, ostin Williamsin äsken, Arda Turan tuli tiimiin. Ben Yedder on muutaman matsin mulla pelannut 4 peliä 7 maalia, että ihan ollut kyllä kiva pelaa toi Ben Yedder myös tässä Fifassa. Sitten tosiaan täällä on aika perus keskikenttä muuten. Tuolla on Gabia Parehoota, sit Pakeesta löytyy sitä Kanselo, joo, kyllä. Sitten oli Musaccio, Gimenez, Gaia. Ja maalissa meillä on sitten vielä tosiaan Diego Alves tuolta noin. Mulla on ykköstiimistä löytyy Iskoa, täällä on Kovacicia, no Fernandes, Di Maria, sitten on Inform Balotelli. Et mulla on vähän tällainen pieni hybridimäinen sitten toi mun NS1-kuori tällä hetkellä. Tällä hetkellä lähdetään nyt pelaamaan ainakin tällä, että saadaan fitnekset. Mä itse asiassa otin Balotellille punaisen kortin tuossa viime pelissä, niin nyt se ei pääse pelaa valitettavasti, mutta ei mitään, lähdetään tällä tiimillä koittamaan heti ekaa peliä tossa ja toivotaan nyt, että lähtee se pelit kulamaan hyvin. Elikkä tosiaan täällä mä oon 2 peliä nyt itse asiassa ehtinyt pelaa tätä Division 10 jo valitettavasti, että mä en oo niitä en oo kuvannut, jotenka niistä nyt ei tuu mitään videoklippiä tähän, mutta tässä on nyt 2 peliä pitäisi voittaa putkeen, no ei ihan sama voitais putkeen vai ei, mutta 2 peliä pitää voittaa, niin voitetaan toi Divari title, jotenka 2 peliä nyt olisi tarkoitus voittaa tässä putkeen. Tehdään pientä yhteenvetoa taas, että miten lähtee pelit käyntiin ja näin poispäin. Elikkä lähdetään pelaamaan pidemmittä puheet. No niin, sieltä eka vastustaja tulee näköjään heti. Kysely Defoe, Firmino, Oscar, Mataa. Ihan mielenkiintoinen valioliigajoukkue kieltämättä tulee vastaan tässä. Katsotaan, lähtee peli sitä kivasti käyntiin nyt ja lähdetään vähän syöttömyydellä. Kamo, mennään. Nyt on Williams siellä. Nyt se jalka liikkeelle, mennään. Nyt tullaan laidasta ihanasti läpi. Sitten vähän ehkä. Ai. Hyvä yritys kyllä, mutta tuossa Carrasco hyvän näköistä sen laidasta. Nyt lähdetään. Tulee vähän keskelle, syötetään. Vedetään Borolli. Joo. Ei. Eikä. Kuka se nyt oli saakeli? Oliko se Gabi vai kuka veti nyt ihan minne saat? Ei vieläkään. Nyt ei kyllä. Ei saa maalia kohti millään. Come on, nyt! Joo! Eikä vieläkään pääse viimeistelemään. Nyt Ben Yedder tulee. Ja Ben Yedder eikä paina. Butland vetää aivan älyttömän torjunnan taas. Kyllä se niinku ihan yhtä päätä on tää peli ollut, että ei kyllä. Kyllä se pakko jäi just tulla se maali ihan oikeesti. Nyt Turan, nyt on pakko tehdä. Nyt se Turan tekee sen. 1-0, 43 peliminuuttia takana ja tää on jotenkin vaikeeta. Mä en oo vieläkään oppinut pelata tätä peliä kuunnella. Mä oon pelannut niin vähän vastaan tätä peliä, niin tää viimeistely on mulle tosi hankala ollut tässä. Paikkoja kyllä saadaan luotua koko ajan, mutta viimeistely on heikkoa, mutta nyt vihdoin Arturo laittaa 1-0 ja se on hyvä olla. Tulee kaunisti siihen keskelle, Williams tulee ja eikä pääse viimeistelemään. Nyt olisi Williams nätin näköisesti. Ui, vielä, ja eikä mikä veto vasemmalla jalalla. Ja nyt se on siellä näkö Dyerilla läpi ja Dyer tulee jälleen vetää sen maali. Se on jotenkin niin nähty nää pelit taas, kun ite painostaa koko peliajan ja sitten kaveri saa yhden niinku tontin ja sit se on aina siellä. Ei tässä mitään, kyllä mä tämän pelin voitan vielä, ettei tässä hätää oo. Come on, eikä mitä te, ei vieläkään, hei, come on nyt. Ja Turan. Toi on niin sairas äijä. Mä oon tehnyt 2 maalia sillä nyt sen debyytissä. Tää on se eka ottelu mun joukkueessa ja toinen maali, se oli ihana. Ihana tollanen ball-rolli, eikö se ball-rolli ole, vaan ihana pyörähdys tosta ja loistava viimeistely sinne ihan nurkkaa. Ikä taas. Hyviä ideoita, mutta syötöt on kyllä heikkoja ollut. Nyt Yedder. Joo, Ben Yedder. Mä käsitän, toi Butland on aivan älyttömän sairas maalivahti. Nyt tulee Williams, nyt on pakko tehdä. Vielä, ribari. Ei, miten ei? Miten ei tee tosta maalia? Tois Gabilla erinomainen viimeistely. Ja Gabi vetää ohi. Totta kai se vetää ohi. Miten muutenkaan? Ja se peli oli siinä. Oli kyllä tosi
Olihan se yhtä päätyy mulle kyllä, mutta ei vaan saanut niinku millään sisään. Et 2-1 voitto, se riittää totta kai, mutta olisi se nyt kiva voittaa mieluummin joku 4-1 tai 5-1, koska miksei? Onhan se kivemmin tehdä aina mahdollisimman paljon maaleja. No niin, nyt on mulla tää ykkös skuodi päässyt kentälle. Eli tässä on nyt muutamat itse suuret pelattu taas äsken ostin. Eli Laporte tuli, Aymeric Laporte tuli äsken joukkueeseen. Sitten tuli myös Benoit Remoulinas pääs tonne Gajan vaihtomieheksi. Eli tässä on nyt tosiaan Di Maria Balotelli Isco käytännössä. Sitten täällä on yksi argentinalainen puolustaja tullut lisäksi tähän. Eli tää nyt on mun näitä NS1-miehet, eli Balotelli, Di Maria, niiden ympärille kasvattu pieni hybridi. Siis Balotellin, vaikka sillä on yksi keltainen linkki vai kaksi punaista, sillä on 8 chemistry, niin mun mielestä se on aika hyvä kuitenkin. Mä en saanut mitenkään fiksummin linkattua tätä oikein, joten tässä on tällainen pieni hybridi juttu, ja tällä lähdetään nyt hakemaan toi kymppidivari-title toivottavasti seuraavassa pelissä, ja eikä tässä muuta lähdetään oikeasti nyt voittaa se peli. Nyt tuhotaan. Mä näen Balotelli taian teille. Balotelli on muistanut tosi hyvä näissä muutamassa pelissä, mitä mä oon sillä pelannut, joten sille lähdetään oikeasti näyttämään, että mistä se kanapissi. Okei, sieltä tuli tosiaan Welbeck ja Deulofeuta. Joo, Nyt kyllä kaveri tulee aika hienolla syöttökuvialta mun puolustuksen läpi nyt. Nyt pitää olla hereillä, että tää osaa pelaa. Ja sieltä. Di Maria laittaa peli 1-0. Aika mun mielestä hieno syöttökuvio tuolta. Ja sitten vielä keskitys Di Marialle. 1-0 päämaali. Nyt Di Maria läpi. Come on. Di Maria oikea jalka nyt puhuu. Ja Di Marian oikea jalka ei todellakaan puhu. Aika jäätävä huono veto kyllä. Olisi jäänyt varmaan vetää suoraan sillä vasurilla, kun mulla olisi ollut tontti siinä. Mutta mä ajattelin, että mä nyt koitan vetää pienen finesse oikealla jalalla. Mutta se ei kannattanut. Nyt tehdään maali. Eikä vieläkään. Balotelli tulee ja... Ai. Hui vielä. Ja ei. Eikä pääse. Tos Isco sieltä välistä. Ihanasti. Sitten tulee Di Maria vielä. Ja Di Maria toivottavasti... Come on, meneekö? Yes, se laittaa omaa maaliin se. Se olisi kyllä mennyt sisään ilmankin mutta käy se näinkin. 2-0 Di Maria periaatteessa toinen maali, vaikka toi nyt merkitään omaksi maaliksi, mutta se olisi kyllä mennyt muutenkin. Se olisi mennyt kyllä muutenkin. Oi. Come on, nyt on pakko tehdä. Ja se on siellä. Di Maria laittaa, no periaatteessa hattutempo, mutta periaatteessa ei. Elikkä Di Marian toinen maali. Ja 3-1 peli. 3-1. Di Maria on ollut kyllä aivan liekäs tässä pelissä. Se on kyllä hyvä. Nyt Balotelli. Kattokaa, nyt se tulee. Nyt on pakko tehdä Balo. Ja. Joo, sieltä Isco laittaa vielä 4-1. Nyt se oli ihan näppärä kuvio kyllä. Kyllä siitä. Isco laittaa aika mielenkiintoinen viimeistely kieltämättä. Näettekö mikä asento? Siis aivan, en mä tiedä, miten sä teet tosta asennosta. Ulkotyrjällä maali. No, mikä siinä? 4-1. Siellä olisi Di Maria vielä aika hyvän näköisesti läpi. Come on, tullaan. Vasen jalka puhuu. Krisja oli siellä se hattutemppu kyllä. Di Mariallekin. Balotellin läpi tosta pallo, juoksupallo. Come on, Balo, sä oot paljon voimakkaampi. Come on, mä tiedän, että sä oot hyvä. Vielä, Balo, nyt tee se. Ja se tulee ja laittaa 6-1. Kyllä, Balotelli näyttää sen voimakkuutta. Ei mahtunut pakki yhtään mitään, kun se vaan päihitti sen. Loistava tilanne. Pikku board oli sivulle. Toinen pakki tulee sieltä vetää ihan ohi. Sitten loistava viimeistely vielä. Sitten se pallo nyt pois. Voitto tuli sieltä, että itse tuli sieltä. Loistava 2 peliä. Di Maria ansaittu man of the match kyllä. Aivan ilmeinen. Tasan 10 toi match rating. Et se on niinku ihan ansaitusti kyllä, katsokaa nyt. Kyllä nyt kelpaa. Sieltä helppo kymppidivari title haltuun ja puhtaalla peliä totta kai. 66 vedot. Sellainen peli. 2 000 saatiin rahaa. Toi on itse aika paljon jo mun mielestä kymppidivari titlestä 2 000. No ei mitään. Se otetaan kyllä. Ja nyt on 110 000 rahaa tuolla. Siinä saisi kyllä vähän vielä parempiakin pelaajia, jos mä haluaisin, mutta mä en tiedä, kannattaako mun vielä ainakaan päivitellä. Toistaiseksi tiimi toiminut. Ja itse asiassa mä nyt vastaan, että Di Marialla on 5 tähden skill move. Seuraavassa videossa olisi tosiaan varmaan tarkoitus lähteä 9 divaria kapuamaan ylöspäin. Elikkä sieltä käydään toivottavasti seuraavaksi title tuolta. Ja eikä tässä muuta. Kiitos taas erittäin paljon, jos jaksit katsoa videon. Meikäläinen kiittää, että se on moro. Pöpäinäpo apope.